niin, terve taas! Tällainen Flame Blasteri haaste vai? No niin, eli meillä on 2 purkkia Flame Blaster. Ja me ollaan jo vähän murskattu niitä. Me jotain tehtiin sitä juomaa, pistää vähän mehua. Ja katsotaan mitä... No, vedetään näihin sitä, niin, niin kyllä juu. Tuolla on vähän pippuria ollut seassa. No niin, lisää vaan. No loppuu kohta. Hei, mennään tässä oven takana, tässä on pari lisää. Odottakaa. No niin, tässä on avainta. Mitähän nää? Kato paljonko tuo on jo tota. Niin. Lisää vaan. Vähän hyppi. Edes sillain niin ei tipu. Noniin. Hei. No, saadaanko tää kamera jotenkin? Hyvin jo. Mutta tää pysyy. Enkä se tossa? Ei. Katsotaan se loppu, että miten se siinä on. Lisää vaan sinne. Lemoni. Et oo tosissaan. Pirtein. Vesimeloni. Ois mennyt ehkä ollaan tehosekottimella vähän nopeammin. Jonka kun ei halua, että se on täynnä tai ripulia. Onhan näitä vielä pari. Nyt on mulla vähän. Sen muuta. Musta täältä on 5 purkkia näitä. Kaikissa. Muistelen tätä. Hei, tuolta toista ove. Sä on nyt katso tässä. Mä teet mene kameran eteen. No voit sä vähän mennä kameran eteen, mutta nopeesti. No niin, siellähän sä oot. Älä tule kameran eteen. Hei, panes meitä vielä. Noin, mene pois. Mene pois, ei sulla täällä kai. Siis mitä sekoitaan sitten vivun sekaan tätä, että... Jätetään vähän ai niin tännekin on sekoitettu 6 niitä. Näitä Flame Blaster. Mä en osaa lausua perhana. On niin pärinöissä kun me rudettiin pari. Muiri. Tässä on, kato paljon täällä on mennyt. Kerätä ne siitä. Otetaan pari. Hei, siinä taisi mennä kaikki. Eiköhän meillä vielä 1 omena. No siitä niin. Tulikohan paria laillisia? Kaada jo vivut sinne. Eikö pistä eka, mä haluan nähdä minkälaista ripulia sitä tulee. Molemmat sitten juo lasit tyhjäksi. Onneksi tuon mettä lähellä voi nää yriä sinne. Noniin, eiköhän se on valmista. Kalle! Muki meni jo valmiiksi, vähän pippuria sekaan. No, tällä vähän. Noniin, Kalle, se on hyvää. Noniin. Kalle! Noin, nyt on hyvä. Noniin. Kalle! Miksi sä kadit eka? No ihan sama, laita nää pohjalla. Ei jumala. Sinä et oo todella, pitääkö tää? Niin. Puolet on mulla. Kautta! Sä toi. Onhan mulla... Näyttää todella hyvältä. Venä, otetaan kameraankin vähän. Ne jäi uppoamaan tonne pohjalle. Mitä? Eli näytään vielä. Eli tuo nyt niitä. Ja lisää vaan. Noniin. Sitten sekoittaa tätä jollain. Kääntäänkö tää vähän aika sillain niinku... Juu, me pistetään paussille tää. Vähän aikaa venoillaan, että nää sekoittuu.
tultu siihen tulokseen, että... No niin, me ollaan tultu siihen tulokseen, että toi on tosi hyvä. Sitä suosittelen muillekin. Mitä on Vähän kirpeä tulee välillä. Tulee, mitäs tää? Mutta ei tää nyt mitään maailman pahintakaan oo. Ei niin. Sanotaan nyt, että 3/5. Kyllä pärisee. Kyllä pärisee. Se on Pohjolan pippuri ja kyllä plain blää. Mä en osaa lausua sitä. Mitäs me juodaan noin vielä? No juodaankin. Kaikki on juotua. Pohja on ihan hirveä. Hei. Tää on mun nää plain blasterit enää täällä. Ui. Aivan sattuu. Allah. Pakko juoda loppuun. Tääkin pohjalta. Tunnu alas. Ei. Tässä on uusi. Mehu. Saibari. Tätä pohjalta tällaista vähän tällaista Oksennusta. suomeksi sanottuna. Päin ripulia. Ei toi on vielä pahalta. Vähän alkoi kurkussa. Vaihdetaanko? Maista sitä. Tää on pippuria. Tää on, kattokaa, noi mustat pisteet on pippuria. Maista sieltä vähän sieltä nestettä tippuu vielä. Mä katsotaan ihan kauheeta. Ei saakeli. Ihan saibari. Antakaa lipua. Me vähän mainostetaan nyt tätä merkkiä mutta... Anna lisää. Ei tämä. Ihan saibari. Huulet. Huuliin sattuu. Tässä tällä kertaa. Ei kannata. Alkumaku on ihan hyvä, mutta lopussa alkaa mennä silloin. Joo, jos teillä on näin paljon blitzereitä, 2 purkkia ja piippu, älä vaan testaa. Ja testaa saat huulen. Tehdään seuraavalla kerralla sitten joku Jotain. muu testi, mikä olisi joku sekoitus kanssa. Joku... Ei. Voisiko tehdä Red Bull Milk -haaste? Katsotaan, jos saadaan aineita. Joo, mutta nähdään ensi kerralla. Ja...